not the case with that one, but that's a good one. Äijällä on pikku koodit päällä, että joka katsoo talosta on selfiin. Vai enää on, kohta saadaan kaikki näin. Mä oon nelemissä käydä, niin saa näitä. Kohta se pitää semmosen häkätön, kun se saa 20 tonnia. Saman tien joka luotossa. Lähetän armor boxin tänne. Ikuinen arvoiset UAV. Toiselle yksi plate. Täällä on tää toiselle yksi plate. No. UAV. No niin. Voi vittu, se ihan vittu sippuru. Siinä talossa ei. Se on lähtenyt menemään tää. Tuolla. Hei tein. Oi, oikein. Vittu huhu. Huhu. Aika moi. Saiks sä stakin siihen? Yks, kaks äijää. Tuossa kulmalla. Siitä meni oikealle. Armori. Mitä ammuu vähän? Miks? Miksi ihmeessä tämä kutee vaikka kuinka helvalla tosta? Tää sujuu. Harmi kun siellä snipassa ei ollu äänenpaimen, niin ne näki heti missä mä oon. Satseli. Miten kilkämissä. Kaasu, haamar. On aika keskellä tässä.
saadaan ostettua meille asioita, kuten haluat set. Ja vaikka yes. Joku kill streak. Otitteko te sen prinsessineen sieltä? Mikä mä tarkkasin? Juu, mä otin. Hyvä, hyvä, hyvä. Mä en näin nähdä sen. Stadiumille ostaa. Tonne ostaa teilaan. Siellä heti taistellaan. Tossa on loput rahat, jos joku ostaa joku strike. Tää olisi yhä. Heitä pleittiä. Ei näy enempää. Se huusi jotain, niin kyllä se... Kyllä joku kaveri oli. Se varmaan huusi sitä, kuinka paska se on. Joo, se, että vittu. Se huusi mulle, että vittu mikä aimi. Huijari. Ota se miina siitä. Vittu. Noin. Miksi ei täällä bountyja missä? Tuolla. Mennäänkö sinne? Mennään sinne. Se oli tossa merkillä. Niin oli. Täällä ylhäällä ei näy ketään. Täällä ei oo käyty. Mulla on sille kaukuteja. Laitatko sä raketteja? Menee tuo toisella puolella. Toi aihe on tuo. Sää jääni niinku tuonne. Täältä tulee. Sinne laskeutuu. Joo, kato, siellä oli kuppu äsken. Meillä on kaikki kuokkeja. No sinne vaan. Ei oo kaikki. Yhdellä niistä oli kunkku. Ai niin oli. Pusteli, että sellainen keskustelu. Niitten loadi varmaan saattoi tippua tonne. Sitten lähdetään takaisin päin. Meillä nyt täällä saattaa olla porukkaa lisää, kun kumminkin tää on tippunen loadi.
kadonnut. Tuo ammuttu. Mä veikkaan, että nyt katos. Eikö niillä oli kaikilla jotkua sen, niitten yksi laadi pitäisi olla ainakin kadonnut siis tosta. Se oli teamfight, niin sehän voi olla, että se selvisi kulakin. Tuo toisella puolella meni. Ei saatanu. Mulla ei ollu... Mä tuun sinne, jos sä saat mut revattu. Oh. Kaksi tuon. Mä tiedän, missä on yhtään. Tänne sisään. Eiköhän se lähti sieltä. Mä menin tätä uudelleen. Mä pääsin. Mä oon. Mä en pystynyt merkkaan, mutta tuo kivelle, mikä on tien tällä puolella. Tuolla. Äijää. Kolme äijää. Ainakin, kolme, joo. Se vois olla se strike. Sä meet siellä. Joo. Mä näin kiikata sillä kaveri menee sinne. Oh, team fight, mitä hittää? Mitä kävi? Miina on meni joku. Eikö tuu tähän ole? Mulla oli ne miina. Oikein varmaan menee sinne vastu paikalle. Minkin miinaa on mennyt jossain. Juu, siellä menee. Tykittää tonne mäen päälle. Yhden suojastuvin pois. Ne osti. Osu mun miina. Tossa on vielä... Kiitän loppu. Kuvaa vähän tuohon muu. Stadionilta ostettiin just ja sieltä tähtäällä tänne päin. Wow, wow. Eita, mitä?
oli just se spadiga, niin näin. Aah. One ei vaan tuu airshot pian. Täällä on vielä yksin miinassa. Aina vaan, että meidän pitäis edetä tästä, että suojaa se tänne. Mä veikkaan sitä... Joo, se on varmaan parempi mennä sieltä. Millä... Millään osu siihen ei jää. Ehkä vaan pikku taloilta. Sitä dropista. Onks teille paljon leitteet? Mulla on 5. Vaikka sulla on pleitte. 5. Joo. Sitten mulla on tosiaan se vaava. Yks on meidän tossa. Yks on. Armori. Mä siellä. Kiitos. Heitä pleikkiä. Ai missä on. Missä on? Tulee sieltä pois. Siinä on. Ei, tietossa. 30 sekuntia menee. UAV:ta tossa ei. Mä otan yhden pleitin mukaan tosta. Täällä on vaikka valmitus, mutta joo. Täysin, että mä enäsin sitä boksia vaan. Mulla on boksi. Niin on mullakin. Mulla on dead. Dedis. Uhuh, vittu, onko jännittää, kun sä jäi hyppäs siitä. Täällä ei ainakaan näy niinku hartissa ketään, mut täällä todennäköisesti on Ghostilla porukkaa jossain ollut ainakin. Todennäköisesti. Tuolla tuonne eteen, tuolla menee 3 ei. Joo. Sitä ei saa sinne. Armori. Rakkasin yhden. Se varmaan pleikkataan jo. Rauha. Mä olisin ton alueenkin. Olemat kuolla. Varauto, varauto. Oi, mitä vittua. Mikä tää nyt? Mä sain sitä armoria.
point and shoot. Ei muuten koskee mitään. Joo, mennään suoraan vaan yli, ettei jää tienä. Tiukka, tiukka. Lähetän UAV ja käyn oskaan uuden. Hei, jätkä ihan tässä. Joo, tuo. Niin. Armori. Down. No. Olisiko strikeä? Mene vaan. Tauni tuo. Sen uudestaan tauni. Kaks taunissa. Mä kiertän täältä alhaalta. Mennään siitä ihan harvaa. Mä sain yhden. Siellä yli saatana. Se on vielä yksi. Kuole. Nice. On fire. Mennään ihan saatanasta. Mennään ostopaikalla. Ei. Tää kaksi oli. Muistakaa kaas. Joo. Tää tutunee siellä pois. Mennään tuolta kaas. Mä käyn nostaan UAV ja kaasumaska. Mulla on ihan paskana kaasumaska meina. Joo. Meillä muuten, jos me tästä oikealle mennään, niin meillä voi olla parempi. Ei venä, mä asin muutaman UAV itekin. Mä ostin itselleen kanssa eilen. Ottakaa rahaa mäkin just. Saadaan kato tää. Joo. Heitä vielä yks. Mihin täällä sä oot tänne tapettua? Sinne. Joo. Nappaan kudit vaan. Se toinen elää vielä. Joo, mä huomaan tuolla. Tuntuu. Tuo on kaukana ei. Joo, vittasi no niin. Ihan vituusti ohi. Siinä päällä edelleen. On ihan siinä outo ulli. Joo, tuolla niinku. Joo. Sinne meni. Kaks kuoli. Ostopaikka. Ja. Ikkuna. Yläikkuna. Downi yläikkuna. Käyn putkeen, mulla on teillä. Hiila. Juu, täällä on kaksi äijä. Kolme äijä. Yksi niistä oli vielä downissa. Joo, ottakaa chillisti vaan. Mennään tähän taas, mennään. Ei joutu tulla meille kuitenkin. Lähetään armori. Ei joutu. Onks saa... Nättiä. Heitä... Aara. Kaks V2. Jos toisella on kunnossa kaasumaski, toinen pystyis käydä ostamaan, mutta just ylös. Ei oo pakko mun menkaan. Voitte ottaa kanssa chillistä.
tossa. Tossa mökissä. Joo, te olette vitu hyvällä huudilla. Ottakaa sillistä, älkää nyt mitään ylimääräistä tehdä. Iso tämän. Toinen on kättä. Tulee saat oikealla. Katsotaan. Koittakaa finnissä saat toinensa. Puskee mua, puskee mua! Iso mua. Putain, se... No niin, easy man. Jibugi, jibugi. Tää kuninkaat. Tapettiin varmaan puolet. Nyt oli hyvä call. Täytyy näin. On se tää PC laaja. Kauppa on vielä tulee. No joo, meillä oli kukkorukka tappoa tyyppi. Mun mielestä vähän meiltä. Varmaan 3-5 voi olla. Näkeekö sitä? Ei sitä. Fuck. Näkee. Ko, nyt se tulee. Oho. 34. Uuf. Huhhuh. Vittu. 34. Tämä on paras ehkä ikinä. Ne vielä 3 Pekka. Juu. 4 toi olisi ollut semmonen keskiverto, mutta 3 se on aika kova jo. Mä käyn kusella. Mm.